tiedä, minkä takia mä viimeksi nappasin kaikki noi tota tavarat tosta boksista. No. Mä oon tottunut, kato, arkissa siihen F:ään. Juu, kyllä. Aivan. Sama. Mä sekoilen kans sen kanssa koko ajan. Juu. Niin sit mä painan F:ää, kun mä haluan mennä jonnekin. Juu. Kestää hetki aikaa tottua. Kestää hetki. Ei se mitään. Ei se mitään. Jatkan rakentelua. Mun taas ihmisen osia kannassa. Mikä toi on? Mikä tää on? Tu katto! Mikä se on? Näyttäis joltain ökkimönkiäiseltä. Mä en saa sitä hengiltä. Interesting. Täällä on krokodilledalle. Missä sä olet? Rannan tuntumas. Bro. Bruh. Let's kill it. Se menee pois. Sano sit, jos sua nälättää, niin mä teen. No mä oon syönyt ihmisen jalakaa ja hyönteen siitä. Aijaa, no. Mulla on 3 lihaa kimbaletta pystyn. Uff. Jos sinulle grillaan. Joo, mun täytyy kot selvittää vähän noit sänkyjä ja sen semmosin mä saan vähän kattoo meidän pään päällä ja... Noit sisustuksellisia elementtejä. Tiiäks? Mm-hmm. Hep! Tuolla on joku dude. Missä? Dude with a skirt. Missä? Tuo samassa niemen kärjäs, missä se krokodilledalle oli. Onks toi tyttö? Toi on tyttö! Ei se ollutkaan dude. Tuolla. Jaha. Eeppinen taistelu. Jättiläinen. Oho, hän oli Amazon. Onks hänen mitään hyvää? Mulle! Ai. Mä en saanut mitään. Ja nyt mä haluan tota... Tuohon yhden... Sit yhden oven katon. Sit mä alan miettii noit muit. Okei, sit se ovi. Okei, vain. Aina sit vain on loppu. Minkä tarvii vainia vaan vituuksia näyttäis? Ai vituuksia. Okei. Okei, nyt mä tota... Mä laitan vaikka tohon jotkut portaat. Saankohan mä? Ui! Double bed. Bro. Furnace. 540 stonea. Mä haluan sen furnacen kyllä ihan eka. Joo, teessä se juttu, niin mä teen matang. Mennäsi, kun meillä on se uuni, niin me saadaan tota... metallityökaluja pikkuhiljaa. Oo, nyt mun hieno tukka meni tän hassun hatun alle. Hassun hatun? Missäs mun hassu hattu viipyy, No mä oon tehny sitä vielä mitään, kun mä vaan tässä vasta. Mikä toi oli? Hei, mitä sä teet sille? Tuu tänne ja sano uudestaan. Mitä sä mulle? Miks sä hakkaat mua? Ai, se olit sä. Voi jumalauta. Hei! Älä pistä hassua hattua pää ja me hakkaa viattomia luontokappaleita. Kiitos. Toi oli ehkä paras ikinä. Mä katsoin, että joku random juoksi tommosen pienen örriään se kimppu ja mä menin puolustaa sitä örriä. Love you, bro. Mm-hmm. Eikä mulla oikeesti oo stairs-juttuja.
toi, tän mä haluan, kiitos. Nyt mulla on stairs-juttuja. Stairs. Ehkä tommonen ihan tavallinen. Noin. Katsotaan mitä siitä tulee. Mitä? Mitä? Ei, tää... Tämä... Näitten tekeminen on niinku... hyvin työlästä. Sit kun noit, näit pystyy sit vielä niinku... Oh god. I've done fucked up. Ai kato mun loppu. Ei. Tässä menee ikuisuus. Mitä sä nyt niinku yrität tehdä? Kerätä, siis meille armoreita tehdä. Joo. Mä tarviin... aivan vitusti kaikkea. Ehkä se nyt ei oo sit ihan tän hetken juttu. Ja no mä keräilen tässä, siin kun sä rakentelet, niin mä keräilen niitä. No joo. Mä tarvin nahkoja ja tollasia vaan aivan vitusti. Mä tarvin nahkaa aivan vitusti. Joo, keräilen vaan. Niin tota, mä nyt teen jonkun alkumökin ja jotain alkujuttuja tänne, niin sit voidaan lähteä seikkailemaan. Tää mä riehun taas näitte jonkun, joittekin leirissä. Ihana. Tapan ihmisiä ja kerään niitten nahat tauta. Joo, asiaa. Ei tässä oikein mitään muutakaan vaihtoehtoa. Ei. No näitä on näitä pikkuleirejä näyttävästi. Mä en oo levelonut kaikkeni pitkä aika. Kannattaa tsekkaa välin. Jaa, just kun sä sanoit sen, niin you have gained a level. Yes. Yes, I have. Mä en oo tohon akkurasiin laittanut yhtään vielä. Mäkään varmaan. Mitäs mulla on tota... 3 käyttämätöntä pointsia. No ehkä siihenkin laittaa yhden sitten. Okei, nyt takaa hahmottuu meidän katto. Aha, mulla on 18 pointsia käytettävänä tää. Hyvä. Joo. Mulla on pupuja. Aa. Sä et ehkä kestä. En halua niitä tappaa. Ylläri. Täällä on hirveästi pupuja. Mhm. Ihan. No niin, mä tarviin uuden tollasen kirveen. Täs toi nyt vaatii toi slope the roof. Dump fiber branch. Plant fibers loppu. Eikä täälläkään oo. Miksi? Perkele! Ai perkele.
fuck. Nyt meillä on kuule katto pään päällä. No niin, kyllä nyt kelepaa. Nyt kuule kelepaa. Ai että. Joo, sitten täytyy alkaa sitä forkea varten keräämään vaan tuota kiveä, niin helvatasta. Kun noita just kaikkea pitää rakentaa ensin kaksi, jos haluaa ne päivittää meille siellä. Huutsit ja chesti. Hmm. Kumpi näistä chesteistä? Tää on kaksi. Onko? Light chest piece ja light chest padding. Onko se tuo chest piece sitten? On joo, on. Yeah, thanks bro. Bro. Joo, jatkan. Nahkojen keräämistä. Joo. Ruokaa täytyy tehdä. Mulla on. Joo, tää on mulle hienompi tälleen. Nice. Mä käyn tässä vähän kiveä, mä odotan, että joku ihmiset tulee tänne takaisin. I shall slay them again. Saaks mäkin tulla tappelee sun koa? Mutta kai sä saat. Jee! Yeah. Best day ever. Nyt pitäis olla kyllä kiveä ainakin tarpeeksi. Se on tota... Ja kun pääsis sinne. Noi! Se on kreitsen. Ja se on tota tulossa. I find shelter. Mä laitan tonne. Mä laitan nää mun ylijäämäkivet nyt tonne kuitenkin. Laita. Tarvii niitä kuitenkin aina johonkin. Niin. Furnace. Saanko mä muutettua tota... Oh god, this big. Saanko mä muutettua nimeäni jotenkin vielä? Kai sä saat. Nope. Koska sulki on noin hirveen hieno nimi ja maailma. Noniin. Ai tää saa kaikki... Mä en voi... Täällä on hirveästi kaikki asetuksia. Purge level 4. No. Noin. Sitten tota... Lisää vaan metallia. Oota. Hehehe, meillä on kynttilä. Okei. Mitä kaikki on? Mä en tiiä. Goddammit. Repair hammer, stone hatchet, toi oli jo. Artisan table. Sen mä saisin ehkä tehtyäkin jopa. Mä käyn oikein vähän lisää puuta. Blacksmith's bench, siihen tarvii iron barei, homona, prikkiä. Nyt pätkäs, mitä? Ei kun näitä benchejä kattelen, tarvii iron barseja ja sen semmosia tohon yhteen. Tähän carpenter's benchin mä pystyisin tekemään helposti. Large campfire. Sitten mulla on auki toi lesser wheel of pain. Eli se on se mihin ne orjat laitetaan. Niin mä oon avannut sen, niin sun ei tarvii. Stone spear, stone daggers. Mut ton carpenter's benchin mä voisin seuraavaksi yrittää. Mikä? Mulla on tää omaa kiva. Ei ku täältä kuuluu joku mörri. Oi! Alligaattori! Oh god! Pärjäät sä? Juu! Näytän sille. Joo, tee se. Mulla on tällainen lyöjä perään nyt taktiikka. Sä voit sit kun kerkit, niin nappaa toi sun bedrollia tuossa tänne yläkertaan, niin ne on tiellä tossa. Joo. Jee.
Eihän tuolla ollut mitään saumaa mua vasta. Ai sua! Ai se! Et sit saanut mitään muut kuin Feral Flesh. En mitä? Tiiä. Mikä se? What? Say what? Hei kulta. Kerro. Mä saan tehtyä meille oluttuoppeja. Fucking awesome. Tyynyjä. Wooden bowl. Table. Tämähän olikin hyödyllinen hankinta, voi vittu. Oh god. Yes. Mä teen meille isomman campfirenkin. Mä oon ihan super slow. Super slow. Teen tähän sen isomman campfiren. Everreal. Puhi. Mikä mölli siellä huutelee? Miten mä pystyn tota... Pitääks mun... okei, elikkä tää pitää repair up täällä. Selvä. Ei selvä. Hei, missä mun hieno hattu on muuten, by the way? No ku mä pääsin just katso selvittelen niitten saloja. Tuu kattoo, miten hieno! Hetki! Uff! I love it. I love it. Mikäs kokoinen tää on? Tää on varmaan pakko kans laittaa pihalle. Eikö tässä nyt enempää? No en mä tietenkään avannu ees vielä paljon mitään, mutta... Tää täytyy kohtia aita. Nonni, mutta nyt siellä on sulle hattu. Mulle! Mulla on joku fucking flawless light turba, niin mä en pysty korjaamaan sitä itse. Kato. Minulla on lannevaate. Kato mun hattu. Kato mun hametta. Yes. You like my hame. Tuolla tapettava. Hei, mäkin. Haluatko tappella? Joo. Mä oon vaan hirveen painovammanen tällä hetkellä. Let's get ready to rumble! Surprise, motherfucker! Oho, ja ohi menee. Ja audostamina, hienoa. No! Loistavaa. Bitch. Sillä oli paskat flipperset. Missäs loput ihmiset on? Ei ne yleensä yksin täällä ole. Tuolla on tuollainen ihme kärsäkäs. Kärsäkäs? Ei taas kärsäkäs! Ne on joka pelissä ne kärsäkkäät. Tää on kyllä hirmu kiva, ihan oikeesti. Kyllä. I like it. Hei. Tiiäks mitä? Älä viitti. This needs to snap to an existing building piece. Tuu katto. Et oo skvittu tosissas. Kato. Jees! Okei. Okay. Mulla on aita-ongelma. Okei. Okay. Tää aita ei... Mä en saa ottaa aitaa, kun siinä on kun peuranpää perkele. Ota mä otan pois se. Joo, kato, tää aita ei ollutkaan sellainen aita, mitä mä kuvittelin, että se olisi ollut. Jaa, sä teit tollasen parvekkeen. No, meillä on nyt parveke perkele. Mä en tiedä, miten mä näen lopulla aidon varmaan heitä hittoi. Ei tota...
Mun täytyy keksiä joku toinen. Fence Foundation. Mihin mä nyt heitin ne tossa? Jos mä nyt tarviinkin ne vielä. Okei, no nyt mä saattaisin saada ehkä jopa aidan meillä. Okei. Mä käyn heittää nää... Mulla on täällä jotain ruskeat ja sinistä väriainetta. Mä heitän ne tänne artisan pöytään, koska niitä todennäköisesti täällä tarvitaan. Näissä tarvitaan. Väriainetta. Niin. Bro. Joo. Ja saat Demon Bloodiakin sinne. Mulla on hitokseen kaikkea kamaa, mitä mä en nyt oikeastaan tiedä, mihin mä ne laittaisin. Joo. Like a boss. Idiot. Kato. Mitä? Ei mitään, mä vähän kiipeilin siitä. Kato. Tähän tulee nyt the aita. Oota vähän, kun mä taas vähän the mokasin. Oh god, no.